I was attending a contact forum event and I met with a Pöyry representative there. He told me about this very interesting master's thesis position, which would soon open in his team. Well, I applied for the position in January and started in March. I find that AFRY's best asset is the diversity, both in regards of projects, business areas, locations and people. During my time at AFRY, I've learned that it's not so much about what you already know, but it's more about what's your attitude towards learning new things. Kävin vuonna 2015 Contact Forum rekrymessuilla ja siellä Pöyryn standeilla keskustelemassa kesätöistä ja sitten HR:n edustaja ehdotti, laittaisin hakemuksen ja hän myös auttoi mua pääsemään haastatteluun ja sitten haastattelun näköjään meni sen verran hyvin, että mä sain töitä ja täällä mä oon edelleen. Paras asia AFRYllä on mukavat työkaverit ja monipuoliset projektit. Ja lisäksi AFRY on monipuolinen yritys ja toimii eri maissa, joten mahdollisuuksia löytyy niin Suomessa kuin ulkomaillakin. AFRY is full of people that are highly competent, kind, they work very well in a team. This makes for a great work environment. AFRY is an excellent engineering consultant. We have competence that other Finnish companies try very hard to acquire. The best thing about AFRY is that it's an environment for an engineer with room to grow. Meillä on hyvä sekoitus nuorempia ja vanhempia, kokeneempia suunnittelijoita ja niin meillä on paljon kokemusta ja myös paljon intoa ja ne kun saa hyvin sekoitettua keskenään, niin niistä tulee todella hyviä tiimejä. No semmoinen projekti, joka jäi oikein mieleen, niin oli varmasti tämä Linnanmäen taikavuoristorata. Kun se oli valmis, niin rakennesuunnitteluporukka lähti sitten sinne testaamaan sitä, että tietenkin ensimmäisenä, että kestääkö. Ja oikein hyvin kesti ja ilmeisesti erittäin suosittu laite vieläkin siellä. Paras asia AFRYllä mun mielestä on se, että täällä on annettu hyvin vastuuta ja tosiaan hyvin monipuolisia projekteja. Ja jos täällä haluaa vastuuta, niin sitä kyllä saa.